No nyt se äsken hyppäsi pois, kun se oli tässä. Laitat sinä äiti kahvin tähän pöytään vai tuonne salin puolelle? No minä panin nyt tähän, kun minä äsken kysyin, että panko minä tähän vai minä sieltä panestiin. No niin, on tässä keittiössä, voidaan juoda nyt. Ai Mattikin tuli käymään, onpa kiva. Tulit sinä autolla Matti vai jala? Matti lähti tuonne vähän niin kuin toiselle puolelle tuonne. Se vähän kävi minua kutkuttelemassa tuo Matti, mutta ei se mitään. Matti kävi minua kutkuttelemassa just äsken tuossa. Ai kun sinä katsoit nätisti tämän pöydän tähän. Joo. Laitatko sinä äiti täytekakua, laitatko Leena pöytään? Kuulehan Matti, Kärimäeltä soittivat sieltä hyvää joulua toivottiin ne Heikkilät. Ja siellä on vielä EV-vene niillä, minkä ne ostivat aikoinaan. Ja ne kovasti pyyti käymään ja kysyivät, että tullaanko niin. Minä sanoin, että ei me nyt oikeastaan joudeta tulemaan. Ja kysyin sitä, että oletteko käynyt siellä Uukuniemessä hauella.